Moi, minä oon Atte Nikula ja tää on mun tarina. Me oltiin autolla liikenteessä 2014 heinäkuun lopulla. Siinä yöllä 3-4 aikaa, minä oon ihan varma, mutta ajettiin huomattavasti ylinopeutta keskustassa, mikä on ihan hito hölmöä. Sitten se auto lähti käsistä ja osui liikenteenjakaan ja siitä puuhun. Ja menin ulos autosta. Oli sen jälkeen sitten 3 viikkoa tajuttomana ja näin. Meitä oli autossa 4. Kahdelle ei käynyt yhtään mitään, pintanarmu ja kuski menehtyi ja lensin pihalle ja sain erittäin vakavan aivovamman. Minkälainen tunne sulla istuu autossa tänä päivänä? En mie sitä ajattele sille, mie vaan istun, mie vaan oon. En mie sitä muistele sitä vanhaa mennyttä. Kyllä mie ymmärrän, että siitä ois voinut jäädä todellakin niinku, vaikka että ei semmoista traumaa ei enää niinku autossa vois istua enää ikinä, mutta en mie sitä ajattelisi. Atte Nikula. Mua heti siinä ensimmäisellä tapaamisella niin vähän varoiteltiin siitä, että kyseisellä miehellä on aika voimakas tuo huumorin taju, että sitä vaaditaan myös minultakin jonkin verran. Että kyllä voisi sanoa, että erittäin huumoriveikko. Että kyllä heitetään vakavasta aiheesta niin läppää kyllä ihan jatkuvasti. Että Atte on erittäin hyvä tyyppi. Kyllä mä luokittelen meidät jo ystäviksi tässä vaiheessa. Vaikka kyse onkin vakavasta aiheesta, äärettömän vakavasta, niin silti tää ei ole tuntunut hetkeäkään itselle työnteolta, koska me on tehty Aten kanssa paljon sellaisia asioita, mikä voisi ulkopuolisen silmiin näyttää, no tää kuulostaa tyhmältä, jopa pelleilyltä, mutta me on käyty tanssimassa balettia ja me on käyty katsomassa jääkiekkomatsia ja kaikkea tämmöistä. Se on niin kaikkea muutakin kuin pelkästään sitä ihan virallista fysioterapiaa tai Vaasa-konseptia. Tää on tärkeää työtä, mutta kyllä tätä on niinku huumorilla nimenomaan tehty alusta asti. Meillä on Samin kanssa siis niinku todella hauskaa. Todella hauskaa. Meillä on vähän aika omanlainen tää huumorintajua. Kummatkin ollaan Savosta. Sami ei ole Savosta kotoisin, mutta kun minä asunut täällä jo pari vuotta, niin on meillä kyllä aika veikeitä juttuja tuossa harjoitteluyhteydessä. Jaakko Teppo, se on tämmönen savolainen kansanlaulaja, kansanmuusikko. Sen biisejä tulee hoilattu aina siinä. Harjoittelukin on jo paremmin, kun vähän Jaakko Teppoa pistää siihen. Ilman vei multa onni, Lokkanen kylän ravatti sonni, hajanaisten kenkien Me on ehkä huono ihminen sanomaan kellekään, että mitä pitää tehdä. Mut että oikeesti kannattaa miettiä, mitä voi käydä. Ja millaiset seuraukset voi jollain jutulla olla. Et kannattaa pitää järki mukana, vaikka sitä ikää ei olekaan vielä, niin saa sitä järkeä silti saa pitää siellä päässä.